Moikka, mun nimi on Riikka Nieminen. Mä tässä odottelen, että toi Uudenmaan lihastautiyhdistyksen projektikoordinaattori ja järjestöavustaja tulee tähän näin. Me ollaan lähdössä tässä vähän niin kuin autoretkelle. Me mennään tapaan tämmöistä pariskuntaa, joista toinen sairastaa alssia. Eli lyhykäisyydessään melko niin kuin huonoennusteinen sairaus. Mutta että kokemusasiantuntijuutta nyt tähänkin aiheeseen kaivattaisiin. Ja mä oon ehdottanut, tai me ollaan niin kuin yhdessä päädytty kyllä ihan tällaiseen ratkaisuun, että otettaisiin sitten videoita näistä ihmisistä, jotta jäisi jälkeen myöskin sitten ihan niin kuin hyödynnettävää materiaalia siitä kokemuksesta, mitä on olla omainen tai itse olla ALS-sairastava ihminen. Tämä on mun mielestä tosi arvokasta tietoa ja usein juuri tällaisen niin kuin erityisen heikossa asemassa olevien ihmisten ääntä ei aina saada kuuluviin. Kerta ei silloin ehkä oikein enää omat voimat kestä ja jaksa sellaista, että lähtisi taistelemaan oikeuksiensa puolesta tai yrittäisi parantaa jotenkin hoitoa. Että kaikki me muut voidaan olla mukana auttamassa kyllä sit siinä. Ja toki tämä materiaali esimerkiksi, mitä kuvattaisiin, olisi todella arvokasta. Mutta myöskin niin, että mä koen, että se olisi itsenäille sairastaville todella arvokasta. Niin kun saada sellaista voimaa siitä, että niin kun identiteetti voi siirtyä hiukan sieltä potilaasta ja uhrista tai tällaisesta siihen voimaantuneeseen yksilöön, joka itse ajaa omia asioitaan ja on niin kun aktiivinen toimija tätä kautta yhteiskunnassa. Aika suuria toiveita ehkä heittelen tässä näin, mutta että pienemmilläkin asioilla voi olla tosi suuria merkityksiä ja toivoisin, että tämä olisi yksi sellainen. Katsotaan, miten siellä sitten paikan päällä käy. Ja voi olla, että he eivät esimerkiksi tästä lopullista videoa esimerkiksi halua julkiseen levitykseen ikinä. Ja se on ihan ok. Ei tarvitse painostaa ketään sellaiseenkaan.